No niin, iltaa tuli tämmönen pieni ilmoitusluontoinen asia, että videoita on tulossa. Älkää olko huolissanne, että eikö tule videoita ollenkaan, että onko se lopettanut videoiden tekemisen. Mutta kun toi videoteko kestää, kun ei ole nettiyhteyttä. Nyt ei ole kovat nettiyhteydet, on vaan aika hidas nettiyhteys. Ja sieltä on tulossa noin 20-minuuttinen Full HD-video. Noin 19-20-minuuttinen Full HD-video, niin se kestää. Se kestää, kun ei ole nettiyhteyttä tarpeeksi, niin se kestää. Sen takia videoita tulee, niin tää on tämmönen vaan nopea. Tulin suihkusta justiin tänne luontona, että videoita tulee, että ei tässä ole lopettelemassa, mutta kun mä kuvasin sen tuolla, kuvasin sen videon tällä kameralla. Tällä, joka lattialle luikahti, niin että melkein kamera paskaksi. Tällä kuvasin yli 20, noin, melkein yli 19 minuuttisen videon. Enkä kuvannut sitä tällä, kun joku on sitä mieltä, että älä perunalla kuva, kun tässä on paska kuvanlaatu, niin älä kuvaa tällä enää mitään. Kuvaat full HD, niin on parempi kuvanlaatu. Niin sen takia niin mä tästä luikautan teille videon, niin videoita tulee, niin ei tässä ole lopettelemassa mitenkään, videoita tulee, mutta kun netti on niin hidas, niin ei tule luikauksella videoita. Ja taas kun kuvataan full HD, niin se on yli 3 gigan tiedosto siitä tuli, yli 3 gigaa tuli tiedosto. Mä ajattelin, että se tulee ihan uskomaton hirveä tiedosto, mutta jos mä olisin ollut 4K kuvannut, niin noin 20-minuuttinen 4K-videokin, niin se olisi ollut niin iso tiedosto, että se olisi tullut varmaan yhteenpäin. Siinä olisi mennyt ainakin 2 päivää ehkä ladatessa. Mulla on niin hidas nettiyhteys nyt, että ei voi mitään sanoa. Ei voi mitään. Ei muuta kuin oikein mukavaa lauantain iltaa kaikille. Tuli vaan sanoa, että videoita tulee näihin kuvia tunnelmiin.